Hello! Tervetuloa pakettiryhmäläiset. Ei ette näe deja vuuta, vaan meillä oikeasti on toiset paketit, näitä samoja. Tuplasti. Eli Hatterene V ja Marnier Collection. Special Collection. Special. En tiedä mikä siitä niin specialin tekee. Ainakin siellä oli se tosi nätsy juliste mukana. Mut joo, tosiaan tällä kertaa mä aloitan. Niin mennään ensin tavallaan niin kuin tää pienemmän todennäköisyyden yksilöt läpi. Mullahan on siis tässä yksi paketti vähemmän kuin Mariannella. Kyllä, ja viime jaksossa Samuelilla oli vähän parempi tuuri kuin mulla. Hän sai yhden V-maksin Valkremien. Siitä hän jälleen ihan hyvät reunat, paitsi että tuolla on ehkä ihan pikkasen vähemmän kuin vasemmalla. Ja siitä toinen kappale Heidegans. Paketteja. Onko kaikilla kuvituksilla? Ei ole. Gardevoir puuttui. Ja sieltä koodi. Eli 4 kappaletta. Ja katsotaan nyt, miten käy. Kyllä me käydään vielä jossain vaiheessa pyörähtämässä Poromagiassa, mutta jos menee Champions Pathit meiltä alta, niin sitten ei vaan voi mitään. Et nyt kaikki lähettäkää vaikka pieni pala sielustanne pantiksi, niin ehkä me saadaan jotain hyvää täältä. Kabua ja käärmettä ja myrkyllistä ruokaa ja kalaa ja lintuja, matoa ja toinen mato. Kyllä se nyt haluaa olla huonosti tarkennettuna. Zigzagoon, Full Heal ja Altaria. Mulla ei ollut vielä vissiä Altaria, eli nyt on mullakin sit se. Mutta koska mehän ei yleisesti kerätä tuplia hirveemmin, niin voi olla, että menee myyntihin. Oletan, että säkään et kuitenkaan altaarista ihan niin paljon pidä, että sä haluut välttämättä samaa korttia hirveän montaa. Ensimmäisestä tuli vaan se perusholo, jotka on tässä taattuja, joten ei lohduta. Sitten Sonia, pyörää, haikala, auki on kala. Rooli Cooli, Sisli Pede, Kakunaa ja Obstagoon. Hyi. Vielä 2. Tykitys on kova. En tiedä kumpi on kovempi, tää tahti millä mä tykitän näitä kortteja vai se tahti millä mun sydän tykittää verta tällä hetkellä. Nimittäin kyllä tässä on aika silleen niinku semmonen ahdistuksen sekainen jännitys päällä. Nimittäin jos ei tuu vedettyä näistä, niin kyllä vähän ketuttaa. Mutta toki sehän on ilmiselvää, että ei se Charizard ihan hirveän yleinen ole kumpikaan niistä. Et eihän sille voi mitään. Machop ja Lycanroc. Ei yhtäkään V-tä vielä tällä kertaa minulle. Käykö lien mulle nyt samoin kuin mitä Mariannelle kävi silloin? Avasit sen gymipaketin. Oliko se niin? Se oli se Kabun gymi. Niin sieltähän sä vedit pelkkiä näitä perusholorareja. Se on lailla kielletty moin. Niin pitäis edes se V, kun ei ne oo niin hyperarvokkaita ne V:t, niin ois sentään kiva saada se sellainen isompi kuvituksinen kortti. Pokemon Company siinä mitään menettäis, mutta minä menetin kaiken. Jaa, sulla kävi sama homma, mikä mullekin. Eli vedot olivat puhtaasti perusholorareja. Mutta eipä sulla treineri sentään. No ei. Et ehkä vähän paremmin. Oliko mulle 2 Marnieta siinä? No sulle tuli 2 Craftia. Niin, 2 Craftia se oli. Julkeaa. No niin, me jatketaan tällä Marniella. Lähdetään liikenteeseen. Tää on nyt mun fiilis.
Mut siis mä oon oikeesti ihan älyttömän iloinen. Jos sä vedät ihan mitä vaan hyviä kortteja sieltä, niin mä oon vaan tosi iloinen. Mut sit jos sulle ei tuu sieltä mitään, niin täytyy sanoa, että oli kyllä meidän champion metsästysaika hedelmätöntä niin sanotusti. Kiitos. Jälleen tutut promot siinä. Mm-hmm. Iso promo. Mm-hmm. Täällä on pinssi. Samanlainen. Ja 5 boosteria. Onks katsojissa Morpeko-fania? Koska meillähän on nyt siinä ylimääräistä. Joo, herättäkää hei viesti, jos kenties huolisitte. Voidaan ehkä postittaa. Tai sitten voidaan laittaa mahdollisesti just meidän giveawayhin. Niin, meillä on vielä silleen, kun on päätettykään, että mitä siihen konkreettisesti nyt olisi tulossa. Mutta niin. Katsotaan hei. Jep. Tämä on yllätystä kumminkin. Jep. Siinä on hei promo. Ja 5. 5. Haluatko ottaa 5 virran niin? En. Mieluummin paketti kerralla. Näin on. Joo, kyllä tää on ollut aika kylmää kyytiä meille tää Champions Path tähän mennessä. Emme nyt mitenkään julmetun huonoja juttuja olla vedetty, mutta kyllä se siellä on niinku... Kyllä se siellä niinku pohjamudissa pyörii meidän vetopuolella. Se voi olla, että meillä on vaan ollut tosi huono tuuri, että noin Hidden Fatesin suhteen meillä on ollut ehkä vähän parempi. Tuuri, vaikka otetaan huomioon, että me ollaan niitä hankittu enemmän. Niin. Kyllä mä sanoisin, että... No joo, en sano mitään. En rupee luomaan liikaa negatiivista energiaa, joka sitten vaan johtaa siihen, että me ei saada mitään positive vibes. Hattureeni. Tämä otetaan kippuun tuon mieltä. Joo, kyllä ei ole tullut aikaisemmin sitä vielä. Ei oo. Okei, et ole vielä onneksi vetänyt suurinta osaa niistä. Miksiä on vielä monta? Muutama. Uskoi jo. Mut joo, siis tosiaan Gardevoirit. Gardevoirit on ne, mitkä niinku ehkä eniten lohduttaisi. Tietysti just se Secret Rare. Suspicious Foodin. Et meiltähän puuttuu Gardevoiria, se full artti ja sitten Lycanrockia ei puutu. Eipä. Gardevoiria siis puuttuu full artti V ja sitten toi Hyper Rare V-Max, elikkä just se sateenkaaren värinen mystinen yksilö. Silläkin on arvoa kuitenkin niinku parikymppiä. Mut siis kyllähän se kalpenee sen Charizard 2-kon rinnalla ihan täydellisesti. Näin on. Oho. No. Lähti toiseen suuntaan. Väärä suunta. Ja... Miksi minusta tuntuu, että sain tämän edellisessä videossa? Nyt tuli deja vu ja se deja vu oli ihan niinku aito deja vu. Sama boksi, sama veto. Sinne, minne aurinko ei paista. Mm. Sinne, minne. Ja nyt on viimeinen. Viimeinen mahis. Oh Lord, give us. The gods of Pokemon. The mighty Arceus. May you grant us some mighty luck. Marnie boksista. Raju! Ja tämäkin on myös deja vu, koska sä vedit myös siitä toisesta Marnie boksista Marnien. Siis hetkinen, sä vedit, suurin ero on, että sä vedit tän. Se on niinku suurin anti tästä boksista. Ja mulle anti oli, no toki sain mä altaaria, se on ihan nätti. Ja Lycanrockista mä tykkään, mutta...
Joo, mutta hei, onko teillä ollut hyvää tuuria Champions Pathin kanssa? Toivottavasti on. Mm. Meillä ei ihan niinkään hyvää tuuri, mutta pakettiryhmän 1V-synttärit lähestyy. On tulossa spessu-video ihan tässä piakkoin. Joo, me ollaan kohta valmiita kävelemään 1V. Se on yleensä vissiin se aika. Mut hei, nähdään. Nähdään.